tältä. Joo, eli se onkin muuten semmoinen... Valmiit ja rohkeat pitää pätkimättä. Mä suosittelisin, että sä oikeasti perehtyisit tämän talon yhteisantani järjestelmään, koska täällä minun isäni, joka ei osannut laskea edes LEDille etuvastusta, on mennyt sekaantumaan tämän talon yhteisantani järjestelmään. Hän on sen tämän meidän mainion isännöitsijän kanssa vetänyt. He ovat vetäneet sitä kaapelia. Yksi kaapeli kiertää kaikki kämpät läpi ja sitten siinä on väliottoja. Niin hyvin, ja ketjuverkko. Joo, hyvin toimii. Vitut toimii. Olen samaa mieltä. Nämä pitäisi saada edes vastuuseen näistä tällaisista. Siis on se, jos se on vedetty 70-luvun lopulla tai 80-luvulla, niin on se silloin ollut periaatteessa. Ja sitten se tulee tuolta toisen rapun ullakolta, siellä on antenni. Ja sitten kun menee sinne ullakolle, tiedätkö sieltä on ostettu jostain alemakasiinista semmoisia halpoja 3 metrin johtoja, missä on toisessa päässä uros antenniliit. Ja no, joo, semmoisia, ne roikkuu siellä. Tässä näyttää minkälainen yhteisanti keskustelu. Se on tuolla toisen talon ullakolla. Toisen talon? Siis tässä on 2 rappua. Pääsee sinnekin. No päästäänkö? Siellä näkyvät? On vähän pimeä, että pitäisi varustautua hyvillä valoilla, fikkareilla. Onko meillä autossa? Kyllä sinne saa sähköt kiinni. Mä voin ottaa halogeenin mukaan, mutta siihen oikeasti jonkun pitäisi... Mikä tämä nyt sitten on? Varo ettei telkkarin päältä tipu kamaa. Nyt vääntäydyt sinne mun kapselihotelliini, kuuluisaan kapselihotelliin, että taipuuko sun selkä? Pistää siis tosta sinne mennään sisään? Siitä mennään kapselihotelliin. Siellä on telkkarit täyden palvelun. Kato, tässä on kunnon. Mä näen kaikista parhaiten telkkaria tällä antennilla. Täällä näkyy kaikki kanavat, mutta jos pistät tänne meidän NS-yhteisantennijärjestelmään vehkeet, niin ei välttämättä kaikki kanavat kyllä näy. Kapselihotelli. Se on kapselihotelli, kun siellä on niin mukava nukuskella, että etköhän sä yhden yön siellä kuule voi nukkua. Ja tähän mahtuisi teakin. Tähän ei kyllä oikeasti mahdu kyllä ne koirat. Se on nyt se ongelma. Mutta eihän ole kengät jalostanne. Ota kengät pois mielellään, koska mä en halua, että siellä tapetissa on sit sun kengän jälkiä. Niin. Mutta jos tuntuu vaikealta, niin älä mene, että triko paikkoja. Eihän, onhan tässä tilaa ihan vitusta. On siinä hyvin. Tässä on kato teallekin paikka tässä näin. Tässä voi sitten köllötellä vierekkäin. Näetkö jotain tippu? Sulla on taskut täynnä siellä. En mä sinne takkipäällä ole koskaan mennyt. Sä oot ihan ensimmäinen vieras, kuka on mun takkipäällä. Tylly vähän tossa nyt hyllyy, mutta en mä näe tässä mitään vikaa tässä paikassa. Ettei ahdista siinä. Ei ahista. Tietysti jos toi katto tippuu päälle tosta, niin sehän ahistaa tietysti vähän sen, mutta... Siinä mukavasti kun sataa ulkona rakeita, niin on kiva kuunnella ja uni tulee hyvin. Kato, huomasitko sen raamatun siitä? En mä huomannut. Vähän toi pylly tossa. Ei täällä kyllä mitään harrasteluja pysty kyllä. Lausus jotain siitä raamatusta. Nyt mun pitäis... Löytää se rappunen täältä. Ihan hyvin se menee. Mä otan sun kameran täältä vai haluatko sen itse? Ei kun mä otan sen itse, koska mä olen itse riittänyt tässä kohtaa. Kuvittele, että mä vaan duunasin ne portaat. En mä suunnitellut paljon mitään, kun mä laitoin ne menemään. Ja selkästakaan on hieno sähköasennus. Kato, ihan hienot sydämet. En mä tiedä, mikä tässä on ihmeellinen tässä sun kapselihotellissa. Mä luulen, että tää on joku kapseli, mutta tämähän on toi täyden parvi. Niin, tää on mun juttu, tää juttu. Tykkään kuvata ihmisiä, kun he tulevat vierailulle mun kapselihotelliin. Serjate taivas. Sitten löytyy DJ Pete Too Hungry 46in lahjoittama lamppu tuolta. Mitä täällä kilahti muuten äsken? Jotakin sulta tippu. Jotain sen johon päässä roikkuu joku. Mun mielestä minä en tiputtanut. No se voi olla sitten, mulla oli ehkä toi sähköjohto jossain kohtaa irti. Niin tää varmaan tippu, kato tää suko. Mulla on kaikki puhelimet ja mulla on laturit ja avaimet ja kaikki. Mut mä onnistuin tosi hyvin noiden portaiden kanssa, kun toi ovikin vielä mahtuu aukeaa. Mä oon henkilökohtaisesti sitä mieltä, että jos sä olisit rakentanut, niin kun sä oot noin pitkä, niin sä lyöt päästä. Niin ja kato, kun tää on huone tasan 3x3 metriä. Niin jos olisi laittanut sängyn tähän, niin ei olisi tuo ovi mahtunut aukeaa. Ja tossa jos olisi nukkunut, niin se olisi taas ollut oven tiellä. Tämä on ainut vaihtoehto tämmöiselle kun ihmisen runkorakenne huitelee 2 metrin luokkaa, niin ei hän mahdu nukkumaan
ainut olisi niin kuin poikittain tässä keskellä. Se olisi ollut ainut vaihtoehto. Siis kulmasta kulmaan. Mutta se on havaittu toimivaksi, mutta koiraa sinne ei saa. Niin. Eikö tämäkään huone teidän koirille ole hyvä? En mä uskalla tähän jättää. Musta tämä on niin viherohomaisen kodikas systeemi tämä. Siinä on mun puhelin. Tämä on lisää vaihtoehtoja. Mennään etsimään vaihtoehtoja. Eli tässä itse asiassa tämä videohan... Hei, sun järkkäri unohtui taas tänne. Ihme, ettei suolahtalaa silloin kelvannut, vaikka tämä järkkäri on köllötellyt vaikka missä jo tähän mennessä. Ei vaan, onko sulla joku hiton hyvä kotivakuutus muuten, että se sen takia tuot järkkäri ei joka paikkaan ole. Tunnistaako, viheraho tunnistaa, mikä tämä kaappi tässä on selkäsi takana? No en kyllä tunnista. Tämä on siis runko, mä en puhu tästä miljoonalaatikosta. En muista. Tämä on Amerpapin entinen niiden puhelinvaihde, josta mä oon tehnyt miljoonakaapin. Sitten tää on sähkömopon. Siis puhelinkeskus. Niin, ei kun vaihde. Puhelinkeskus. Vaihde. Joko sulla on se kahva siellä nastolassa? Ei oo muuten siihen, siis parvekkeelle kahvaa. Mennään kohta tonne kahvaosastolle, niin sieltä valitset. En muista minkälainen kahva siinä kuuluu. Valitsette kahvan. Sitten lähdetään siikaamaan jotain muuta osasta. Mennään. Sullakin on täällä kypäröitä. Mä saan sen auki. Se on vähän vaikea rasti. Älä te irrotatte kohta vaikka tänne päin. Eikö ole hienot valot täältä, kun minä laitan asennon valot? Tässähän on niinku kans jonkunnäköinen. Tässäkö sä nukut? Siinä mä nukun. Siinä nukutaan. Ilmastoinnit pelaan. Tää on sellainen mukava vilpun. Mm. Mutta montako asuntoa ihmisellä pitää olla, että se saa tavata omia lapsiaan? Osaako ihmiset vastata siihen? Mm. Olen täällä nyt 12 vuotta odotellut lapsia, niin eivät ole tulleet tänne vielä. Voi mennä vielä seuraavat 12 vuotta. Täällä on jo sitten tämmönen vähän isompi kimpun paikka. Keittiö. Se on muuten toi keittiö, niin se on... Äänekosken kansaneläkelaitoksen roskiksesta dyykattu toi seinä. Ne lastulevyt, joista se on rakennettu. No niin. Tästä pääsi ennen kato kulkeen läpi, mutta siinä tulee toi paat. Niin, nämä ei kelpaa kellekään, mutta näähän on just, niin näähän kestää ne tosi ne on Huhtasuon koulusta kaikki ne kaapit. Näähän kestää, ne on tosi kestäviä saranoita. Ja mutta eikö ne ole ihan... Näin on mun mielestä, ei ole edes ruman näköinen. Eikö sä nyt usko, että kun viranomainen on päättänyt, että ne on ihan homeessa? Joo, nehän on ihan, viranomaiset voi ottaa paskan mun puolesta. Kyllä minä ainakin tollasia tykkään. Ja tätä meni paljon. Paljon meni tätä kaappia, sieltä olisi saanut vielä monta keittiöä. Noin mä löysin Helsingistä noi kaakelit sieltä Ruoholahden roskiksesta. Mm. Ihan hyvää kaakeli. Täällä osataan hyödyntää. Tämmösiä poverivikaisia, se on jo LED-OLED-tekniikkaa toi näyttö. Poverivika, mut roskikseen pitää tunkea. Paskaahan ne on vittu noin uudet. Jos mulla olisi tilaa enemmän, niin mulla yllättäisi putki TV edelleen siinä saatana. Kyllä. Onko viheraho lukenut näin paljon kirjoja? Suunnilleen kaikki kirjoja. Tässä on, tästä ymmärtää viherahokin. 85 vuoden tuote. Niin. Minkä firman tuoteluettelu se on? Yleiselektroniikka. Se oli kallein mahdollinen, mitä oli olemassa. Niin. Se oli myös laadukkaat. Mutta silloin oli laadukkaita myös katalogit. Kato, täällä on ihan myydään tämmöisiä rakennussarjoja. Mm. Näistä mä itse asiassa näistä katalogeista niin opin elektroniikkaa aika hyvin, kun näitä luki. Täällä on työvälineitä. Ja... No siinä on nyt sitten Markon peräänkuuluttamaa vähän sellaista vähemmän hiilidioksidipäästöä aiheuttavaa ledivaloa. Mutta on siinä sitten pari semmoista vähän saastuttavaa valoa. Niin, kun ne siitä palaa puhki, niin sitten vaihdetaan lediä tilalle. Onhan täälläkin ledivalo. Kaikkea löytyy. Mulle ei noita ledivaloja paljon. Miten tekis mieli vaihtaa, niin... Ei näistä ole käytynä vähän silmän päälle noin ledivaloja. Tietyllä tavalla. Kyllä toi luonnollisempi mun mielestä toi hehkulappuvaloja. Kuuluuko telkkarinne käynnistyä tällä tavalla? Sinne on laitettu sitä alkuperäistä osaa, kun minä kunnostin tuon telkkarin sitä vasten, että sen voi sitten myydä eteenpäin, niin se käynnistyy näin hyvin. Että jos minä olisin laittanut sinne parempaa elektrolyyttiä, niin... Ei tarvitsisi odottaa
4 minuuttia, kun se käynnistyy. Se vähän antaa luvata itse. Nyt se ensin lähti käyntiin. Ei se vielä, se vaan lupailee. XP:n logo privahti. Joo. Siellä se edelleen. Mä viittis hirveesti tekijänoikeusalasta nyt tuolla näyttää. Mikäs tässä nyt on tekijänoikeus? XP:n logo. Niin. Noin. Mut nää kaikki kaapit, nää on ihan serjätettä. Täysin homeessa olevaa kaappia. Arvaatko meni tät Lundian kaappiin, tiiäksä, tät hyllyy roskii. Kymmeniä metrejä. Oli siellä, kato, varastosta tät Lundiaa, niin... Vaihdan noin konkat sinne. Mulla olisi itseasiassa toverikin. Toi voi olla prosu. Voi olla. Sit kun se herää henkiin, niin se pelaa tota... Ihan, voisi olla vaikka kuukauden, niin ei vikaa ollenkaan. Mut kaikki nämä vitriinit, nämä on sieltä Huhtasuon koulusta nämä. Sitten pakkelia meni noihin seiniin, kun tota, ne oli aika semmoisia rupisia. Tässä huoneessa oli hirveästi tota, tapettia. Oliko tässä pahimmillaan 5 kerrosta tapettia tässä seinässä? Ja isäni, siinä kohtaa isäni kuoli tässä kohtaa olohuonetta. Joo, täällä Markon tiloissa edelleen. Kelpaisikos tää teidän koirulleinne, tämä huone? No kun ne kääntää kuule kaikki noin ympäri, mitä tuolla. Se siinä on se ongelma. Mikähän... Ja ainakin kääntää noin kaikki pahvilaatikot sun muut. Mikähän ratkaisu? Kyllä tuot sitten voidaan mennä katsoa tuot kaivohuonetta, mutta te haluatte olla lähekkäin niiden koirienne kanssa, että siellä ei kyllä voi nukkua. Se siinä on se probleema, joo. Mm. Kyllä se yrittää siellä heräillä, mutta heräilee miten heräilee. Mites nyt, Marko, sitten pitäisi nainen löytää talon vai? Niin, en tiedä. Aika yksinäistä ja Suolahdessa on ollut, että ei tää hirveästi niitä vieraat ole näkynyt. Että... Täällä on ollut sellaista juopattavampaa porukkaa vai? No ehkä se hengellinen kokemus on ollut se syventävä, mulla on syventynyt hengellinen elämä täällä Suolahdessa ollessa, että se on ollut eikö positiivista. Silloin, eikö silloin, jos sä nyt etsit sellaista hengellistä seuraa, tai siis niin kuin elämää haluat elää, niin eikö silloin pitäisi niin. Niin olla vähän samahenkinen nainenkin? Niin. Sinä, mikä se oli se seurakunnan ylläpitämä, pitäisikö lähteä jonnekin herätysjuhliin kesällä, niin siellähän tapaa ihmisiä. Mm. Tässä mulla olisi kirja tuota... Ei se varmaan elämäsi, vaihtoehto sulle ole. Elämäsi... Mulle se saattaa olla semmoinen vaihtoehto, että se ei tule ikinä mieleen. Mutta mitäs kun tota Raamatus sanotaan, että semmoinen mies, jonka nainen on hylännyt, niin hän ei enää, hänen ei tulisi enää etsiä uutta aviopuolisoa itselleen. Näinhän se... Meinaat, että nyt on niinku niin, näinhän se Raamatussa sanotaan, että... Jos minä nyt sitä katekismusta, niin olen lukenut oikein, niin näin se siellä kerrotaan. Mä oon väärä henkilö tohon vastaamaan. Ootko kysynyt kuule papilta asiaa? Papit ovat niin kuule puolueellisia tänä päivänä. Pitäisi se israelilainen pappi löytää, joka oikeasti tulkitsisi näitä uskonnon kysymyksiä. Eivät nämä suomalaiset papit kykene siihen, että he nauttivat sitä joka kuukautista palkkaa, mikä kilahtaa sinne tilille, vaikka tekisivät vaikka mitä siellä saarnastuolissa, niin siinä hengellä... Sä kumminkin käyt kuuntelemassa just näiden pappien saarnaa, mikä on kotipaikallilla. Niin, täällä... Ja kyllähän mä kuuntelen tuolta netistä. Sieltähän tavoittaa yksi hyvä saarnaajahan oli tämä Pasi Eero Jaakkola, ei Pasi Jaakkola. Hänkin on kyllä hyvä tekee videoita, mutta Eero Jaakkola, hän suureksi surukseni meni poistamaan kanavaltaan ison määrän videoita, josta minä olen vähän ihmeissäni, että... Sä et ole ikinä ajatellut, että sä lataisit omalle koneelle niitä, kun toihan on vähän epävakaa toi YouTube. Että se olisi pitänyt tehdä. Miksi minun... Aha, käynnistykö se? Ei se... Mä painoin muuten väärää nappia. Onko mä niin kännissä? Nyt se käynnistyy, se televisio-ohjelmia lähettävä digiboksi. No niin. Kohta saadaan nauttia mainioista Yleisradion tuotannosta.